valinta, jonka jokainen uskova jossain vaiheessa joutuu tekemään jopa todistaessa. Et puhummeko me sitä viisautta ja alitajuntaisesti korotamme itseämme sen ihmisviisauden tai älykkyyden mukana, vaan tuommeko me mukaan sen hullutuksen, jota ilman kukaan ei voi pelastua. Mistä Raamattu puhuu, se on hullutus tämän maailman älykkyyden ja viisauden rinnalla. Se on Jumalan hullutus, että hän valitsi Jeesuksen Kristin kuoleman kautta pelastaa, tehdä sovituksen koko maailman ja itsensä kanssa. Se on Jumalan hulluus, jonka hän valitsi. Tämän hullutuksen kautta suurin voima maailman kaikkeudessa tulee esiin. Se on se, kun ihminen saa syntinsä anteeksi. Hänen oma tuntonsa, sydämensä on pestään Jeesuksen verellä niin, että ne mustat, revityt, saastaiset vaatteet tulevat pyhiksi, taivaskelpoisiksi, valkoisiksi vaatteiksi. Hänen veressään pestynä. Me saamme uuden sydämen, uuden hengen, uudesti synnymme hänessä. Siis tämä on se valinta. Jakeessa 12. Mutta me emme ole saaneet maailman henkeä, vaan sen hengen, joka on Jumalasta, että tietäisimme, mitä Jumala on meille lahjoittanut. Tämä on ainut tie tietää, mitä Jumala on meille lahjoittanut. Se on hänen henkensä kautta. Minkään muun älykkyyden, ajatuksen tai hengen avulla me emme voi ymmärtää Jumalan valtakunnan asioita. Mutta hän antoi meille hengen, tässä sanotaan, hän antoi meille hengen, jotta me tietäisimme. Ja tähän perustuu Jumalan valtakunta. Se on hänen hengensä aukaisemaa. Hän avaa hengensä kautta meidän ymmärryksemme, meidän sydämemme, ottaa vastaamaan, ymmärtämään, sisäistämään, näkemään hänen valtakuntansa, kuulemaan hänen valtakuntansa asioita. Hänen sanansa, josta se elämä alkaa pulpua, se elämän virta, jonka hän valitsi niin, että hänen henkensä kautta se virta pulppua meidän sisimmästämme. Se on jotain, mitä järki ei voi ymmärtää. Jos me menisimme tuonne esimerkiksi maailmallisten juttujen TV tai radio, me alkaisimme puhumaan jostain elämän virrasta, joka pulppua, niin ne alkaisi ajattelemaan, että nämä on nyt mennyt tässä jutussa vähän harhateille. Ja 13. Ja siitä me myös puhumme. Emme inhimillisen viisauden opettamilla sanoilla, vaan hengen opettamilla. Siis meidän ei tarvitse puhua inhimillistä viisautta, vaan sitä hengen opettamaa, koska me hengessä vaillamme hänen valtakuntansa, on sitä hengen opettamaa. Se on Jumalasta syntynyttä asiaa, ei ihmisten tekemään ihmisviisauden avulla. Pystytetään joku uskonnollinen temppeli ja pidetään sitä pystyssä ihmisvoiman avulla. Ei, vaan Jumalan henki rakentaa hengellisen temppelin, jossa Kristus on kulmakivenä, siinä perustuskivenä. Kristus Jeesus, hänen uhrikaritse, joka uhrattiin maailman syntien edestä. Siis me puhumme hengen opettamilla sanoilla, selittäen hengelliset hengellisesti. Tämä on Jumalan valtakunta. Tämä on Jumalan mukainen evankeliumi, johon tarvitaan pyhä henki. Jos mä puhuisin teille asioita, että te voisitte älykkyydellä ymmärtää, eihän tämä ole evankeliumi ollenkaan. Se hullutus, mitä kuuluu saarnata, se voi vain pyhä henki sen avata ihmisen. Siihen tarvitaan Jumalan armoa, pyhä henki, hänen rakkauttaan.
Se armo, mikä jo tapahtui 2000 vuotta sitten, siinä on Jumalan armo. Se tapahtui 2000 vuotta sitten ja se kantaa tähän päivään, tähän hetkeen. Amen. Jos me yrittäisimme meidän omalla älykkyydellä, pienellä aivokapasiteetilla ymmärtää näitä asioita, mitä Raamattu sanoo siitä? 14. Mutta luonnollinen ihminen ei ota vastaan sitä, mikä Jumalan hengen on, sillä se on hänelle hullutus. Siksi me rukoilemme ja pyydämme Pyhää Henkeä, että hän tulee, joka on lähetetty Jumalan, Isän Jumalan luota Kristuksen nimessä maan päälle, meidän puolustajaksi, avuksi, viisaudeksemme, missä hän on läsnä, kun 2 tai 3 kokoontuu. Hän on meissä mysteeri, jota tutkittiin tuhansia vuosia. Mitä nämä asiat on, mikä he kirjoituksessa näkivät. Ja sinä ja minä olemme tulleet näkemään sen, koska me elämme tässä Jumalan armon ja rakkauden aikakaudessa, kun hänen poikansa tuli Jumalan rakkaudeksi kuolemaan ristillä ja kantamaan sen armon ikuisiksi ajoiksi sinulle ja minulle pelastukseksi. Hengellinen ihminen sitä vastoin tutkiskelee kaiken, mutta häntä itseään ei kukaan kykene tutkiskelemaan, sillä kuka on tullut tuntemaan Herran mielen niin, että voisi neuvoa häntä, mutta meillä on Kristuksen mieli. Ja tässä on elämä. Jos me pääsemme elämään ja vaellukseen, missä Kristuksen mieli saa hallita meissä, niin silloin asiat hyvin. Katsotaan tätä asiaa vielä siltä kantilta, mikä on 2. korintolaiskirjassa. Ja 3. luku 2. korintolaiskirjassa. Ja mennään 5 sisään tähän ajatukseen. Ei niin, että meillä itsellämme olisi kykyä ajatella jotakin, ikään kuin se tulisi meistä itsestämme, vaan se kyky, mikä meillä on Jumalasta, joka myös on tehnyt meidät kykeneviksi olemaan uuden liiton palvelijoita. Ei kirjaimen, vaan hengen, sillä kirjain kuolettaa, mutta henki tekee eläväksi. Me, jotka joskus saamme vilauksen maistaa sitä Jumalan hengestä, hänen kirkkaudesta, saamme tulla osallisiksi siitä. Vaikka me täällä maailman pimeydessä näin vaellamme, eikö se ole hieno asia, että se elämä, Jumalan elämä, me saamme joskus siitä jo niin kuin esimakua.